Tervetuloa taas boksin pariin ja täällä on vieläkin minä Juho, eli lupua ei ole näkynyt eikä kuulunut näin maanantaina. Ehkähän jos vaiheessa tulee. Ehkä tässä on myös se, että mä en vaan välillä jaksa organisoida tällaisia kuin muu tyyppi, eli edelleenkin mä oon laiska ja mun on helppo vaan tulla juontaa nämä boksit, joten kestäkää mun naamaa. Mut hei, ainakin kanavalle on kyllä tulossa paljon lisäohjelmaa ja te näittekin Jallu Shown ensimmäistä jaksoa. Se tulee menemään aika sfääreihin, eli mentiin aika mukavalla esileikillä, mutta kai sitten nyt esiliekiksikin voisi sanoa. Ja nähtiin myös eilen Lestadiolaisuudesta keskustelua. Käykää katsomassa kanavalla, on Pasi Radion bileissä kuvattu ja se on hyvin känninen keskustelu, niin kuin me aina tykätään tehdä täällä muun TVn puolella. Sitten itse asiaan. Eli hei, käykää muuten tsekkaamassa meidän holvi. Siellä on tosiaan myynnissä erilaisia tuotteita ja siellä on joku tyyppi, joka tykkää taputella. Siellä on erilaisia tuotteita, eli muun TV-paita ja muuta löytyy, niin tietenkin myös kaikenlaisia yllätyspaketteja. Täällä on sen verran kova tuuli, että mulla ei meinaa lippis pysyä päässä. Sen lisäksi tulee muuten juhannus. Jos et ole huomannut, niin Suomessa kesänä tappaa olla juhannus ja me tulee pari erikoisjaksoa, eli Jallu Showlta, mutta aivan uusi sarja, eli Ei Böntön pää. Kyseessä on olutohjelma, jossa kaksi oluthifistelijää hifistelee oluita. Kappas, hieno formaatti. Ja siitä tulee myös oma juhannusspesiaalinsa. Se tullaan näkemään keskiviikkona ja Jallu Show tulee torstaina ohjelma paikalla ulos ja niin tälläkin viikolla. Sitten semmonen oma kuuluminen, eli multa varastettiin viime viikolla pyörä. Ja se nyt vähän vituttaa tässä. Onneksi mulla on toinen varapyörä ja sillä mä nytten poljen. Kyllä, Juha harrastaa liikuntaa, jos joku sitä kyseenalaisesti epäili. Ja ihan syystäkin voi epäillä. Sen lisäksi mä kerron tämmösen jutun, että mä oon menossa yllä kioskiin tällä viikolla ja mä en kerro miksi. Jääköön teille ylläriksi. Joku voi ehkä tietää syyn, koska mä kenties laitoin yhteen yläkioskin juttuun jotain kommentteja ja muuta ja vähän painostin niitä ja ne halus sen kautta kutsua mut keskustelemaan näistä asioista, mutta jätän sen mysteeriksi ihan vaan, että tästä ehkä saa jonkun hyvän clickbait-otsikon. Sitten suoraan kommentteihin ja sitten siihen, että Juho tykkää paljon käyttää sanaa sitten. Ei kyllä siitä puhuta. Thunderbeast249 kysyy, milloinka Juho varaat ajan ihokuorintaan? Ja tähän oikeastaan vastasinkin, että kyllä voidaan mennä yhdessä. Eli en nyt ihan yksin halua mennä sinne, vaan haluan jonkun kaverin. Eli Thunderbeast, laita meille yksityisviestiä ja lähdetään yhdessä sinne ihokuorintaan ja katsotaan minkälaiset lopputulokset saadaan meille. Eli yksin en suostu. Teddy Bear Gaming laittoi, että tehkää Discord-kanava, niin saisin ihan tämmöttis niin kuin nousukänni pärinöissä tulla vittuilemaan Juhollekin ihan suoraan, eikä tämmöttis kommenttien kautta hymiö. Nalle on aina välillä ollut striimeissä, aika useankin ollut meidän erilaisissa striimeissä, hyvin kännissä laittamassa meille kommenttia, kiitos siitä. Meillä on olemassa Discord-kanava, mutta se ei ole millään tavalla ollut julkinen, että me ollaan vaan käytetty, kun me ollaan jotain yhdessä tehty tai pelailtu tai muuta. Mä mietin tätä, että laitetaanko me julkiseksi ja laitetaan jotain linkkiä teille. Mä en ehkä haluaisi laittaa sitä julki ilman, että mä varmistaisin, että siellä on oikeasti minä tai jotain muita tyyppejä paikalla. Eli mä haluaisin, että sitten oikeasti te saatte jotain interaktioita, että ei ole olemassa vaan muun TVn Discordia, missä mua lupua tai muuta muun TVn tyyppejä koskaan näy, niin mä haluaisin ehkä sen varmistaa. Mutta kertokaa kommenteissa, että haittaako tää teitä, eli haluaisitteko te ylipäätänsä jonkun Discord-kanavan, missä te voisitte heittää jotain juttua ja ehkä sitten mahdollisesti Juho joskus ilmaantuisi sinne paikalle. No tuskin teitä varmaan se erityisesti innostaisi, vaikka mä tulisinkin sinne paikalle. Toki te olette aina innoissaan, kun mä tuun. Max Ketolaitto, voiks suo nähä muuten? Kyllä, en tiedä. Ainakin Summerassemblyissä mua näkee, eli mä oon siellä paikalla. Ehkä nyt mitään yksittäisiä treffejä ei nyt onnistuta sopimaan tähän, että seuraava kerta milloin mua voi nähdä on varmasti siellä Summerassemblyissä. Toki aina kun mä oon välillä kadun liikkunut, niin joku on huutanut heippa löölöö ja oletan, että se kohdistuu muhun ja mä oon sanonut moi. Et kyllä mua näkee Helsingissä kaduilla, eli jos spottaatte, niin voitte huutaa sen heippa löölöö. On tullut muutamia hauskoja tilanteita, missä mä oon vaan kuullut jostain silleen heippa löölöö! Ja sit mä oon ollut silleen
ei ole näkynyt tyyppiä missään, että ollut hienoja interaktioita kyllä katseen kanssa. Ja mulla voi kyllä ihan juttelemaankin, ei tarvi huudella vaan sitä heippalöölöitä. En ole kauhean pelottava ihminen. Siinä olikin muuta kaikki kommentit tällä kertaa. Mitä muuta mä en nyt ole varma, että mitä mä tähän sanoisin. Voisin mä ehkä vaan lämpimikseni höpötellä ja sitten tuolla Akilla väsyy kädet ja se ei jaksa enää pitää tuota kameraa. Tai sitten mä oikeastaan vaan lopetan tän tähän. Eli heippa, löölöt vaan teillekin.